Joo, ja ääniä 19, ei ääniä 32 tyhjää. Eli jatkamme keskustelua. Tuota keskustelua seurassa mä äänestin tyhjää itse, niin melkein kaikki käytti sen tyyppisiä puheenvuoroja, että noin puolet tuosta hallituksen korotuksista oli kaikki suurin piirtein valmiit maksamaan. Saataisiin siltä pohjalta jonkunlainen enemmän tänne sitten. Ainakin Arto Lihaksilla oli esittää kaikille käytössä oleville maksuille vaihtoehtoja. Tässä oli pari esitystä, jotka oli ihan konkreettisia, niin kuin kulukuluvallinen. Niin kuin heistä, että Hannu Pihlasalolla oli myös. Ja se oli vähän samaan suuntaan. Sitä. Kerätään ne luvut tänne Exceliin. Voisiko saada sitten Excelistä tiedä äkkiä, Exceli laskee ne nopeasti, mitä se tarkoittaa estimaattina sitten? Joo, sitten saadaan semmoinen suuruusluokka, mutta mulla ei tässä Excelissä muuta kuin ne hinnat, mulla ei niitä ole kappaleen määrin. Ja korjataan se 4500 oikein, mitä on väärässä. On kyllä. Meni se nyt nurin vesilasissa sektoriväärässä. ISM-palkinto. Ehkä me vielä palataan budjettiin sen jälkeen, kun me ollaan tää seuraavaksi. Me palataan budjettiin. Siis mun ehdotus oli se, että mennään maksut kerrallaan, koska myös hallituksen ehdotus voi olla semmoinen, että se hyväksytään joka kohdassa sitten lopulta vaihtamista. Mä ehdotan, että sitten mennään maksut kerrallaan. Ja sitten siinä otetaan sen, niin kuin Timo mainitsi, kerhovaihtomaksu ja sitten vielä se, että tähän elman divisioonan joukkojen jonkinlainen ryhmäisensä. Niin, herra puheenjohtaja. Nyt on käynnissä niin kuin Sakkiliiton toiminnassa selkeä ylimenokausi. Ja tämä esitys näistä lisenssimaksuista on tullut erässä mielessä niin kuin yllättäen. Siihen ei ole niin kuin valmistauduttu. Täältä tämä keskustelu on selvästi osoittanut, että selvää linjaa ei ole, mitä voitaisiin noudattaa. Ja siksi ajattelisin sellaisen, että hallitus valmistelisi uuden talousarvion. Nythän on kokous vuosikokouksella joulukuun loppuun mennessä sääntöjen mukaan. Ja miettisi asiaa sitten, koska tässä tarvitaan kyllä niin kuin suuri muutos. Ei se tämmöisellä pikkupaikkauksilla parane. Tässä on mennyt alaspäin toiminta. Ja tarvitaan jotain niin kuin todella vaikuttavaa muutosta, että hallitus pohtisi asian uudestaan esimerkiksi tällaisilla periaatteilla, kuin, että suoritetaan rakenteellisia uudistuksia ja byrokratiaa puretaan ja näin tehostetaan toimintaa ja vakautetaan liiton talous. Että hallitus ottaisi tällaisen tehtävän suorittaakseen. Se olisi nyt yksi ratkaisu sitten tähän tilanteeseen. Joo, mä jotenkin niin kuin näkisin hallituksen puolesta, että me lähtäisiin tässä vaiheessa enää ylläämään niin kuin koko rakennetta niin kuin tälle vuodelle. Jos ensi vuosi, tai siis ensi vuodelle niin kuin tämän kokouksen kautta. Katsotaan, että ne isot rakenteelliset muutokset sitten vuoden päästä meidän vaan haettaisiin tästä niin kuin se kaikkien hyväksyttävissä oleva kustannustaso näillä rakenteilla, mitä meillä on, koska kyllä tässä on paljon pohdintaa taustalla tässä nykyisessä rakenteessa. Siellä on historian painolasti ja se on ihan selvä. Monia asioita voisi suoraviivaistaa, mutta se, että me lähdettäisiin niin kuin uuteen kokoukseen ja sitä kautta niin kuin viemään tätä, niin mä en kyllä oikein itse näe sitä semmoisena tiellä, että haluaisin sille nyt lähteä, vaikka ymmärrän erittäin hyvin sen niin kuin taustan. Siellä oli ensin markkinoissa. Täällähän on oleellisia asioita, jos katsoo tätä budjettiesitystä ja sen rakenteita, niin missä ne rahat on?
hiiseispuuminen on eri juttu, mutta se on hallinta ja kotimainen järjestötoiminta 65 000, nämä projektit 23 000. Sitten seuraava kysymys kuuluu. Täällä on tilausmaksut 56 000. Siinä on oleelliset rahat. Loppu on ihan joutavan päivästä ajatulla. Kolme osiota. Mitä ottaisitte pois? Nyt päätös on selvä, että toi oli liian kallis. Toi hallituksen korotusesitys. Nyt mä toivon, että ne, jotka esittää nyt jotakin muuta, ne perustelee hyvin tarkasti. Konkretiatasolla, ei poliittisesti. Koska siinä ei mitään konkretiatasolla, ja ne kirjoittaa ylös sit vaikka katsotaan sit vuoden päästä. Puheenjohtaja. Noudataan normaalia yhdistys. Käytäntöön, niin nyt tässä, mehän ollaan jo käyty tämä keskustelu. Ja keskustelu on niin kuin todettu päättyneeksi, ja keskustelun aikana yleensä tehdään nämä ehdotukset. Ja nyt me pitäisi käydä sitten läpi, että mitä ehdotuksia täällä on tehty. Tämän keskustelun aikana kannatettuja ehdotuksia. Ja näiden kohdalla osaltaan suorittaa äänestys. Ja siinähän odotetaan tämmöistä parlamentaarista äänestystä, että jos täällä on useampia, niin kaksi niin kuin, kaukana toisestaan olevaa pannaan vastakkain. Mutta siis periaate on kuitenkin, että ruvetaan äänestämään. Joo, täytyy saada konkreettisia ehdotuksia. Ihan kommenttua vaan sanon kannatettuja ehdotuksia. Tästä kokousta ei ole puheenjohtaja aloittanut niin, että otetaanko käsittelyyn vain kannatetut ehdotukset. Ja jos se päätös tehdään, se pitää tehdä yksimielisesti. Jos ei sitä päätöstä ole tehty, kaikki esitykset pitää nyt ottaa, jos ei vedetä pois. Niin, rakennetaan ne konkreettiset ehdotukset. Joo, kaikki konkreettiset ehdotukset on pakko konkretisoida. Ne on otettava nyt äänestyksiin, vaikka se tulisi 32 niitä. Ja koska ei ole semmoista päätöstä, pitää olla kannatettu. Se on niin kuin normaali käytäntö. Ei se ole enää, se on se laki muuttunut. Mä nyt vedän leveällä pensselillä ihan pragmaattisista syistä, muutamalla on täällä todella kauan, niin kyllä mun tulkintani tästä kerhojen kokouksesta on sellainen, että jos me lähdetään muuttamaan noita hallituksen lisenssiesityksiä ja muita korotusesityksiä alemmas, niin kaikki ne johtaa siihen, että silloin pitää tästä momentista projektit supistaa pois. Ja mun mielestäni ainoa järkevä päätös on se, että ne mahdollisesti tällä tavalla budjetista poistuvat rahat, niin ne poistetaan hallituksen määräämällä tavalla tästä kohdasta projektista. Mä en näe mitään muuta pragmaattista tapaa tämän asian hoitamista. Me käytiin myöskin noista viime kerralla. Mulla olisi kysymys Latviolle. Sä sanoit äsken, että byrokraattia pitäisi vähentää ja tarvittaisi rakenteellisia muutoksia. Voisitko täsmentää? No, mä jättäisin sen niin kuin hallituksen harkittavaksi. Mikähän byrokraattia meidän sattiin? Byrokraattia on. Meillä on yksi palkallinen henkilö ja jumalattomasti palkattuna henkilö. Mä en näe kauheita byrokraattia ja kustannuksia. Yleensä mä en ole sun kanssa samaa mieltä, että mä olen byrokraattia tässä. No Erkki vastaa. Mihin? Mikä esitys on pirulla? No, pidän sen mielipiteeni siitä, että tämä esitys on tehty siinä mielessä, että hallitus harkitsee asiaa. Ei vaan kysyttiin, mitä byrokratiaa voi vähentää ja miten. Sanoitte, että itse asiassa yksi semmoinen selkeä se, byrokratian vähentäminen on sillä tavoin, että kaikki mahdolliset säännöt, mitä sakkitietokirja sisältää, kirjoitetaan uudestaan niin, että ne ovat vain puolet entisestä. Siellä on hirveästi kaikkia. Mitä sinne säästetään? Ne säännöt on ideetetty, ei siitä mitään kuulua. Miten se säästää? Se liittyy tähän toiminnan tehokkuuteen. Tämä toinen osa tässä oli, että tehostaa toimintaa. Joo, mutta mitä kulua siitä, jos mä teen ilmaiseksi duunin, mitä kulua liitolle tulee siitä? Ei minun käsittääkseni mitään. Niin, minäkin teen selon laskentaa niin kuin 400. Ei liitolle tule kulua siitä. Kun byrokratia on pois, niin siitä saadaan säästöä, vaikkei siitä on maksettu mitään.
toi logiikka, mitä hän esitti äsken. Se on tehostamista. No et se on siinä. Muistuttaisin, Teemu mietti sen erittäin hyvästä blogikirjoituksesta, missä hän totesi kylmästi näin, että menee niin jumalattomasti aikaa kaiken näköisiin muuhun touhuun, jotta ei kerkiä tekemään toimintaa kehittäviä ratkaisuja, kun on pari tuntia joskus viikolla loppuillasta aikaa. Ja mun konkreettinen esitykseni, jos semmoisen kaivataan, on se, että minustaan, mä oon ollut itse urheiluseuran hallituksessa, ja mun mielestä niin kuin konkreettinen esitys toiminnan tehostamiseksi on se, että kun seuraavan kerran perustetaan mikä tahansa työryhmä, niin siinä työryhmässä ei ole yhtään hallituksen edustajaa. Hallitus antaa ohjeet, mitä tehdään ja käyttää työrukkasia, mutta se, että jos samat ihmiset kiertää jatkuvasti samoissa työryhmissä, käyttää niihin aikaa, jos käyttää. Veikolla oli hyvä kommentti, ansiomerkkitoimikunta ei ole kokoontunut, kun ei kukaan pyytänyt ansiomerkkejä. Niin se on yksi hyvä, mutta se, että nämä hyvät ihmiset, kaikki täällä, jotka hallituksessakin ovat, kaikki ovat varmasti suomalaisen Sakin puolesta, mutta se on nyt vain yksinkertainen totuus, että on olemassa asioita, joita mun mielestäni liiton palkallisen henkilön pitäisi tehdä automaattisesti. Esimerkkinä mä otin niin blogissa tämän live-lautojen käytön. Minkä ihmeen takia siihen tarvitaan 3 henkilön työryhmästä asiaa miettiä? Miksei se Paavilainen sano, että nämä on ne säännöt ja piste? Eli vanhasta tottumuksesta ensimmäisenä ruvetaan tekemään joku työryhmä, jossa on samat ihmiset, jotka siellä hallituksessa on muuten. Mikä muuten tässäkin oli tässä työryhmän kokoomassa? Mikäs siinä nyt oli? Saako tähän esittää kysymys? Siinä oli 3 henkilöä, joista 2 oli hallituksessa. No niin. Saako esittää kysymyksen? Minusta se oli paljon järkeä, mutta ei tarvitse edes yhtä hallituksen jäsen, jos katsotaan perustelusta tänne. Nyt oli kaikki muita. Mutta miten se sidonnaisuus siihen hallitukseen raportoi johtaa? Työryhmä raportoi hallitukselle. Aha, eli ei katsota, että puheenjohtaja saa paremmin informaatiota, kun katsoo, että se panee ton tonne ja ton tonne. Tämä on ajateltu kysymys. Se on teidän esitys. Mä halusin vain täsmää. Mä tarkoitan sitä, että on olemassa asioita, joita mun mielestäni työryhmien sijasta voisi hoitaa toiminnanjohtaja. Ihan yksinkertaisesti. Meillä on puolipäivä toiminnanjohtaja. Hänellä on kyllä ihan tarpeeksi töitä ilman mitään, mutta hän ottaa lisätöitä siinä. Mä tiedän sen, että siinä ei kauheasti ole pelivaran tunneissa. Mä puhunkin nyt periaatteessa. Mä en tiedä hänen työkuormansa, eikä rupea ollenkaan sitä arvioida. Ei se ole mun asia. Mä esitän vaan, että miten asioita voisi hoitaa. Ja todella, tämä oli mun mielestä äärimmäisen hyvä kirjoitus Teemu miettisi. Voitaisiko menettää lisenssikorotuksen? Kiitos herra puheenjohtaja. Millä perusteella katsotaan, että kaikki supistukset tulisi kohdistaa projekteihin? Eikö voida mistään muualta ottaa? Pyydän tähän esityksen tekijältä kannanottoa. Joo, vastataan. Ihan kaikkea ei tarvitse projekteja kautta, mitähän ei siis kaadu, jos otetaan täällä pois. Nyt ollaan keskusteltu näistä muutamista palkintosummista, niitä voidaan varmasti heittää jonkun verran. Ja sitten tämä kansainvälisen kilpailutoiminnan tuki, varmaan sieltäkin voidaan pyörätä jonkun verran. Ja näillä alueilla liikutaan käytännössä hyvin pitkälti. Olisi tehtävä eksakti päätös, mistä otetaan. Tässä kokouksessa asia sillä tavalla, että päätetään näistä lisensseistä ja jäsenmaksuista. Hallitus sitten työstää sen esityksen, että mistä ne poistot sitten loppujen lopuksi otetaan ja informoi sitten hallituksen kokouksessa. Ainoa mahdollista palautua, koska nimenomaan. Haetaan niin molempia lajia tässä konsensusta 51 äänen kesken, niin ei tosiaan päästä täällä pois koskaan. Hallitus ei joutu todennäköisesti muutakin perukkaamaan sitä pölyttiä, kun valtioapua ei vielä tiedetä. Ja... Myöskin näin. Se on osa ihan tärkeä.
Excelin kaatin kaatu Explorerin alta. Teemu Miettinen seuraa Virosta tätä kokousta. Nyt mulla on nämä Arto Ihaksin luvut saatu tähän Exceliin. Sitten meillä oli Hannun ehdotus käydä riviriviltä läpi. Sitten meillä oli Tutsilta oli joihinkin lukuihin ainakin esitystä. Niin se on se 10%. 10% nostolla, eli 90% korotuksesta pois. Ei varmaan se niin, vaan 10% korotus 33% sijaan. Niin, 10. Ja sitten niin sit tarkistetaan sen suona, tai suurempi. Anteeksi, 10% kohdistui mihin? Jos on 60 lisenssi, niin se olisi 60. Eli nostettaisiin lisenssi hintoja 60. Se on hannatettu. Joo. Ja sitten pois. Oman, mutta siis, annanko mennä omat ehdotukseni näihin eri kohtiin vielä vai? Joo, pieni hetki. Mä joudun tätä vähän rakentamaan näin käsikopelolla. Aiheeseen vähän sivuuteen, niin se sakki huutomerkkilehti, jossa maksoi 10 000 liitolle, jos mä oon oikein ymmärtänyt, niin se on tämän nykyisen tilanteen yksi. Se on kertaluontoinen menoerä ollut ja siitä ei ilmeisesti minkäänlaista hyötyä. Saatko mä yhtään jäsentää, uutta jäsentä tai lisenssiä sille 10 000? Mä en usko, että montaa jäsentä, ainakaan noiden lukujen perusteella ei lisenssimäärä kasvanut ylittää 10 000 euroa. Se ajattelutapa on se, että kun ei tee mitään, niin ei tee virhe. Mm. Virheinvestointia niin sattuu, niin pitääkin sattua tai muuten ei tehdä. Joku on tietysti pitää pyrkiä. Pöyhtyvirheeseen silti tarvitsee. No joo. Se on liian lyhyt aika. No miksei tehty ihan ylimääräistä Suomen sakkia, mikä on normaali Suomen sakin formaatissa, joka olisi ollut ehkä puolet. On saman verran siitä olisi tullut tappio. Niin. Mun mielestä se olisi ollut vielä, se olisi ollut niinku turha, koska ei se olisi nuoria kansia kiinnostaa. Se oli paljon kiinnostavampi lehti. Turhan kuopio. Mulla on siis puolin mielestä. Tuli yksi länsi. Se on se, että jos kohdistetaan, jos kohdistetaan.
yksikin vastuus. Se on niin päin, että jos yksikin vastuus on, niin ei tarvitse. Siinä menee, se voi olla, että se on johdannasta. Se menee aivoa Jatketaan. Nyt on tajottu 4 esitystä tähän. Mun ensimmäinen kysymys tämän puheenvuoron jälkeen tulee olemaan, että sopiiko kaikille, että nämä 4 ovat ne esitykset, jotka on ollut hiukan erilaisia. Niiden kaikkien saaminen mukaan ei ole ihan helppoa. Ensimmäinen on hallituksen vastaehtoisessa nuorten lisenssit on jäädytetty nykytasolle, muut on nostettu hallituksen aikaisemman esityksen mukaisesti. Toisena on TUTSin esitys, jossa nykyiset lisenssihinnat nousee kaikki 10%, ymmärsinkö oikein tämän. Sitten on IHAKSin esitys, joka on tuolla aika lailla niin kuin puolet korotuksesta noin keskimäärin otettu ihan konkreettisena riviltä esityksenä. Ja Pihlajansalon esitys, joka on verrattuna edelliseen vähän molemmilla puolilla käytännössä. Nyt ehdotan, että äänestämme näistä 4 vaihtoehdosta suljettuna lippuäänien äänestyksellä. Olkoon ne nyt sitten vaikka A, B, C ja D nimeltään. Ja mahdolliset muut nyanssit, mitä on ollut esillä näissä muissa ehdotuksissa, niin nyt lentäytyy näihin sisälle, eli nämä 4 olisivat ne, ja